siistinäköisesti tippuu lunta puiden oksilta. No, tai no, siistiä, mutta vuoden ajalle tyypillistä tapahtuu. Vuoden ajalle tyypillinen näkymä, ei kun. Vuoden ajalle. Mietitään tahalteista sanaa niin kauan, että kun se, jos mä vaan kuvaisin nopeasti, niin ei sieltä mitään tipu silloin. Ei mulla mikään kiire. Toivottavasti ei heittää haittaa, jos mä tässä vahingossa kuvaan liian kauan. Ai kato, sieltä tippui lunta just sopivasti. Vai onko sitä kestänyt niin kauan tää video, että se ei jaksanut enää venaa? Oho, kato. Nyt se luovutti. Kohtasi voittajansa. Tässä muuten menee, siis äskenkin tuli vastaan tuossa vähän aikaa sitten ihmisiä. Ei pystynyt ihan vapautuneesti sanoa, mitä on sanomassa. Joo. Niin, tosiaan, elikkä se on tämän kanavan semmonen pieni pakkopulla. Halusitte tai ette, niin aina tulee tällaisia vuoden ajalle tyypillistä jotain. Niin kuin esimerkiksi toukokuussa traktori on pellolla, niin se on pakko kuvata. Vaikka se kuvattiin viime, niin se kuvata taas. Se on pakko. Ja sitä, se pitää kuvaa silleen täydellisesti, että se on niinku jotenkin se pitää kuvaa. Ja sitten semmonen. Okei, puhutaan tässä nyt aika kauan, koska se vittuillaan nyt oikein kunnolla tolleen. Vai onko sieltä jo tippunut? Sieltä on suurimmaa myöhässä taas. Ai. Elikkä niin siis, se ehkä se kliimaksi on jo mennyt. Sieltä on niinku suurin, tai yli puolet on jo niinku tippunut. On siellä vielä, mutta juu, kyllä on, niin kuin, on reilusti yli puolet jo tippunut. Niin, elikkä mitä? Mitä mä olin sanomassa? Sitten kun ei voi kelaa taaksepäin samalla kuin kuvaa. Niin, elikkä itse asiassa kohta tulee tässä, eikö se on maaliskuussa joskus, kun alkaa niinku sulaa jo ihan niinku, no voi hyvällä tuuri, no ei ehkä tässä kuussa vielä, maaliskuussa, huhtikuussa, se on semmonen fetissi, elikkä, tässä on aika ahasta, tässä on semmonen ihan kapea vaan, tommonen juttu, missä voi kävellä ja tehdä videoita ja puhua kameralle, mikä on kiellettyä, laissa kielletty. Niin voidaanko me nyt vihdoin viime puhua siitä fetissistä? Ei voida. Elikkä siis joku nyt kyttää jostain, mulla on semmonen tunne, koska ei se voi niin olla, että eka kävelee ihmiset. Sitten kun aletaan tekemään video, niin sitten ei mukaan ketään tule pilaamaan video. Siellä on joku päivys kyttäämässä kiikareiden kanssa ja jonkun vitu zoomimikrofoni, että se saa kaikki, se kuuntelee sitä himaa, jes toi puhuu kameralle. Tai se, siis se ottaa videoon ja sitten zoom semmoisen mikrofonille, että se ottaa äänet aika hyvin jostain kaukaa. Kun mä näen nyt, että tuolla on joku kyttäämässä jossain pusikon takana. Missä sä olet kyttääjä? Silti YouTubeen niinku kehtaa laittaa.
tai silleen, siinä on niinku silleen. Mut sit jos joku näkee, miksei sitä saa nähdä, jos joku niinku, tai siis sitä kuvaustilannetta, se on jotenkin outoa. Mut ne on niin, siis ne tupet, ketkä kattoo näitä, niin ne. Tai siis. Kyllä meissä tupetteissa on varmaan jotain semmoista yhteistä. Se niinku normaali, semmonen ketä tulee nyt täällä vasta, niin se on, ne on semmosia niin sanottuja normaaleita ihmisiä. Niin on, kyllä se on niille outoa, jos joku puhuu kameralle. Se vaan on. Eikö se on noin lumeista, noista tulee ääniä. No niin, fetissi juttu. Voitko jatkua? Eli maalis-huhtikuussa alkaa päivällä lämmittää aurinko, ja jos on vielä lunta, tai on niin kuin vielä sitä lunta, eli se sulaa vähän, siinä sulaa sille, joo. Sitten illalla tulee pakkasta. Et on vielä joku just maalis, että on illalla saattaa tulla vielä pakkasta, niin se kadulle, kun se jäätyy, silleen niin kuin se on eri asia, sit semmonen liukas, mikä on talvellakin semmonen, että on peilikirkas. Ei semmonen, vaan siis semmonen, että se on semmonen niinku loska. Loskanen, ja sitten se jäätyy. Ja sit se, vai, tää on vähän vaikea nyt selittää, mutta se pitää, kun mä joskus kuvaan sen sitten, ja no ei sitä kameralle ehkä, en mä tiedä. Mut se on niinku semmonen. Tai kuvaisin muutenkin, vaikka ei niinku ilman tätä selitystäkin. Kuvaisin sen ihan, se on semmonen pakollinen. Sitten on mitäs muita? Onhan noita. Itse asiassa mun piti tehdä tästä. Mut tehdään nyt tässä, kun toi vittuillaan samalla tolle puille. Niin. Ei, mutta nyt tätä ei pysty taas uppii sitten. Paitsi sit yöllä. Tai jos. Ja kirjasto ei ole auki tänään, niin. No, ei sitä nyt. Ei voi midistä. Eli joo, siis joku muukin vielä. Onhan noita. Niin se toukokuu, raktori menee pellolla, juu. Ne on tommosia just, että vuoden ajalle vaan tyypillisiä. Ei ne oo sen kummempia. No esimerkiksi, no tääkin on ehkä just tää, että tippuu puista, plusta, plusta. Se on yksi. Ja sitten trailereita, kun vedellä menee tiellä. Et tavallaan sä näet, kun sä katot niin kuin, siis oot jossain kalliojyrkänteellä kuvaamassa, niin kuin kaikki tekee. Niin. Elikkä siellä menee paljon trailereita, missä on vene. Niin sit sä, että ahaa, nyt on toukokuu tai joku tommonen. Mutta sit mä yllätyin viime kesänä, että niitähän menikin sit itse asiassa koko vuoden, niinku koko kesän. Elikkä ei se ollutkaan niin semmonen, se ei ois saanut jatkuen. Sit se, nyt se vähän latistui, se, kun sen olisi pitänyt olla pelkästään toukokuu, sit se olisi pitänyt vähentyä, mut. Ja sit mistä sä tiedät, onko sit joskus syyskuussa, kun niitä otetaan veke sieltä, niin, tai koska niitä otetaan, niin lokakuussa vasta, en mä tiedä. Tai vaihtelee tietysti. Innokkaimmathan jokuhan veti jo. Mä muistan aika hyvin näin, että kun mä kiinnitän nytkyään niin paljon huomioon noihin. Joku veti jo. Oli vielä pieni jääkerros, niin siellä joku jo meni veneen kanssa. Eli joskus huhtikuun, joskus niinku rutiina vaan kuuluu, kun jää läpi vaan pitää vetää veneen kanssa.
semmonen ihan ohut kerros, mut kuitenkin. Niin, no tää on nyt tällaista taas päänkääntelyä, mutta siis niin, elikkä sä et voi, jos sä syyskuussa menee silloinkin trailereita, niin mistä tiedät? Siis jos se, siis se vetis siellä, katot tielle, että siellä menee traileri, ahaa, nyt on toukokuu. Mutta mistä sä tiedät, onks syyskuu, toukokuu, niin nekin on voi olla, ei mut syyskuu, lehti, keltaisia lehtiä. Joo. Toisaalta nyt juttu luistaa niin hyvin, että pitäisikö. No tää on joka tapauksessa jo niin iso, että se pitää kuitenkin yöllä vasta ladata, elikkä okei, laitetaan tän videon nimeksi vaikka fetissit tai jotkut tommoset, että mitähän, kyllä tässä on niitä vaikka kuinka paljon muitakin. Mutta ei nyt tule mieleen, kun pitäisi tulla. Okei, ei sitten mietitä enempää. Kyllä tuo tippuks sieltä lunta. Tehdään tämmönen varmistus. Jos ei tippunut, niin oho, lunta. Tipahtiks sieltä lunta? Eikö mä haluu, että se osuu tohon silleen. Näittekö? Lunta tippu puusta. Nyt on aika lopettaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.